Ohenan ja olen säveltänyt kappaleen nimeltä 3 vuoden aikaa. Siinä on niitä soittimia melkein niin paljon kuin niitä sai. Ja sen nimeksi tuli 3 vuoden aikaa, koska se oli sillä hetkellä ainoa hyvä vaihtoehto. Niin, ja olin aika tyytyväinen siihen sitten, kun se esitettiin, että mahdollisimman paljon soittimia. Musiikkitalolla keksittiin joku semmoinen pikkuinen pätkä ja sitten siitä tuli hyvä. Sitä vähän kuunneltiin ja ajateltiin, että muistaakseni, että mille soittimelle se tuli ja tälleen. Ja sitten mä keksin lisää kotona ja sitten aina ajattelin, että mille soittimelle se menee ja sitten se meni sille ja hyvä tuli kappaleesta. No vähän kumpaakin sille. Jos mä itse tekisin, niin se menisi aika paljon pidempään. Enimmäkseen tää sen kappaleen suunnittelu, että miltä se kuulostaa ja tälleen niitä melodian pätkiä tulee aika paljon, mutta sitten kun ajattelee, että miten ne menee yhteen, niin se on mun mielestä aika vaikeaa. Se kun sitä kappaletta soitettiin ja se oli valmis, niin se oli sille jotenkin aika hyvä fiilis, että oli saanut niinkin hyvän kappaleen kasa. Vaikka siinä alussa oli vähän semmoista, että mitä mä oikein keksin tässä. Että eihän tästä nyt vielä mitään tule. Joo, no kyllä mä jotain tuolla GarageBandillä on jotain pimputeluja sitten laittanut sen tallenteeksi, mutta ei mä nyt varsinaisesti sille ole mitään kirjoitellut. Hienon kappaleen. No se on vähän vaikea sanoa tässä vaiheessa, mutta no, vähän samoja soittimia, ne on mun mielestä aika hyviä soittimia ihan kaikki, että niillä voisi uudestaankin säveltä. Ääniyhdistelmien keksimistä. Ja se on hauskaa ja mukavaa. Kannattaa kokeilla, se on tosi hauskaa.